Ai vitsi, kun on kyllä kaunis tämmönen keväinen aamupäivää, mutta hetkonen, mikäs täällä kädillä on hätänä? Miksi ne on konepelti auki? Ei kai vaan kädissä on mitään vikaa. Ei voi olla. No mennään se ensin tonne auton sisälle ja laitetaan se käyntiin. Katsotaan miten se lähtee. Joo. No, siellä on 1.6 vaparidiisseli. Odottelee siellä. Mennään täältä. Aukee. Uskaltaako tonne kuskin paikalle edes mennä? Kokeillaan vaihan vapaalla käsijarrun päällä ja katsotaan miten kädi lähtee käyntiin. Ensin hehkutetaan vähän ja... Joo. Joo, ei se kyllä nyt kovin iloisesti tunnu starttaavan, että Joo. Voikin olla, että sinne täytyy ehkä laittaa vähän apuvirtaa, että se sitten lähtisi. Voi olla vähän toi akku vähän jo tyhjentynyt, kun täällä ei nyt hetkeen ole ajettu. Hää, siellä olisi kaapelit paikallaan. Mitä ihmettä, akussa lukee Volvo. Onko joku käynyt täällä Volvon akun pöllimässä? Ei kai kukaan vaan ole legendaarisen S40 akkua pöllin. No ihan sama, nyt on kaapelit siellä kiinni. Onko? Pysyykö ne siellä? Kokeillaan starttaako tää nyt. Tää ei tarttaa tää vehje. Sentään toinen ovi aukee vielä. On vielä vapaallakin, niin ei lähde karkuun auto. Onko se Volvonkin akku tyhjä? No niin, nyt olisi vähän isompi volkkari tässä avussa. Ehkä se kohta lähtisi, antaa sen hetken tossa pyöritellä, niin saa tän kädin akku vähän latautua. Ei ollutkaan Volvon akussa enää latausta jäljellä. Jos olisi ollut Saabin akku, niin ei olisi ollut mitään ongelmaa. Sieltähän se lopulta lähti. Seuraavaksi täytyy tämmönen pelastava enkeli irrottaa valjaista ja sitten voidaankin lähteä polkemaan tätä jumalallista kädiä. Lähti kuitenkin vielä käyntiin. Mä ninjailin itteni jotenkin tänne auton kyytiin, otin käsijarrun pois ja siellä on nyt ehkä ykkönen tuvassa. Ehkä. Niin tää saattaa lähteä tästä liikkeelle. Mutta mä en tiedä miksi tää ohjaus on näin raskasta. Se ilmeisesti nyt on ollut toiminnassa toi mikä ohjaustehoste. Toivottavasti tässä ainakin olisi sellainen. Itse asiassa siellä taisi olla ykkönen tuvassa. Joo, täällä sitä mennään. Nyt on hallussa kesärenkaat, kun polkkarissa on ollut kesärenkaat, kesät, talvet. Käytetään samoja renkaita, kesärenkaita. Olisi pitänyt ottaa kypärä päähän tai joku kunnon kameratelle, mutta no kai se tässäkin toimii. Eli nyt on kakkonen tuvassa, painetaan kädillä täällä menemään, huhhuh. Polttoainetta vajaa, puoli tankkia, tällä pääsee pitkälle. Tää olisi kyllä unelma käyttöauto, kun tää ei varmaan syö polttoainetta oikeastaan yhtään mitään. Mä ajattelin lähteä käymään tuossa kilometrin päässä ja palauttaa tuo aku ja starttikaapelit sinne, niin saa vähän tää akku latautua tässä. Se on 10 min saanut käynyt tyhjä käynnin ja tää hörskötin, niin kyllä täällä nyt kehtaa täällä kiesiä. Kevät alkaa olemaan kauneimmillaan ja kädi vaan täällä hyrskyttää. Nyt kun lyö kaasupohjaa tässä suoralla, niin kyllä se ei ole 50 kulkee, 60. Joo. Ohjaus tässä on vähän tämmönen vetelevä. Se lähtee vetämään aika pahasti tonne vasemmalle päin. Niin tää ei oo tämmönen ilman käsiä ajettava malli oikeestaan. No, hienosti kulkee. Tässä kun laittaa full throttle acceleration, eli täyspiihdytys, niin kulkee aika tosi kovaa täällä. Suljetulla hiekkatiellä totta kai. Paras paikka. Ja vielä laittamassa Vollen akun laturiin. Kyllä kelpaa taas sitten keväällä tai kesällä laittaa S40 tulille, mutta tällä kertaa on kyllä vielä astetta hienompi kiesi kyseessä. Meinaan Caddy, also known as Katiska. Se on tän lempinimi. Tällä voi vaan täällä vanhalla lentokentällä vaan laskee menemään. Huhhuh. Suoraa baanaa. Morjes, joku vikavalo siellä palaa, mutta no ei niistä kato.
vanha auto kyseessä, niin ei ne on niin justiinsa. Mitähän tuota, se on joku radion vikavalo tai jotain, ei mitään vakavaa. Tai ehkä se on tuo jarrut, kun jarrut ei oikeastaan toimi. Mut en tiedä sitten. Hei, kattokaa, siellä on autoja. Siellä oli myös Volvo takana. Eli siinä oli Nissan Micraa, Lada Samaraa ja Volvo S40 siellä yhdessä kasassa. Katsotaan kuinka monta niistä kieseistä saadaan kesällä tullille vai saadaanko yhtäkään. Voi olla. Ajakaamme Katiska parkkiin ja päätelkäämme tämä video tähän. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin palataan taas asiaan kevään tai kesän tullessa ja koittaessa ja edetessä. Ja mitä nyt onkaan? Nyt meni senat sakasi, eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin.